Tervetuloa Unisexin pariin. Tässä jaksossa saimme tutustua erääseen historialliseen kulttuuriin, jossa naiset pukevat ylleen aivan upeita vaatteita. Armanin osiossa taas annetaan vinkkejä niille tökeröille suomalaismiehille, jotka aurinkorannalla pukeutuvat niihin aivan hirveisiin urheilusandaleihin yötä päivää. Tämä on Unisex, pysykää mukana. Uskaltaako tätä nostaa? Nosta vaan, nosta vaan. Apua, kuinka paljon. Se on kevyt. Tulee sellainen fiilis, että onko sulla peiliä kotona? Nykymuoti on saanut tosi paljon. Aina kun Jani on etelän matkalla, hänen otsassaan lukee Olen Suomesta. Janin siskolle Elinalle tämä riitti ja hän on sitä mieltä, että Janille pitäisi saada vähän vinkkejä tyylikkäämpään lomapukeutumiseen. Mä katsoin niitä vanhoja lomakuvia, niin siis ei voinut kerta kaikkiaan muuta kuin revetä aina nauruun. Se oli aivan järkyttävää. Vähän voisi tietenkin ryhdistäytyä, ottaa semmoista asennetta siihen peliin, niin kehtaisi niitä lomakuvia katsellakin. Moi Jani. Terve. Siskos lähetti kirjeen, että sä oot ihan urpon näköinen, mutta sä oot ihan siistin näköinen nuori mies. Niin kerro vielä, mihin sä oot menossa ja kenen kanssa? Joo, no me lähdetään tosiaan tuonne Malagaan, niin 13 tyyppiä lähtee, että siinä on tyttöjä ja poikia sekaisin. Okei. Se tietysti aina pehmentää sitä se, että siellä on tyttöjä lähdössä mukaan, koska jos lähtee 13 poikaa, niin silloin vaatetus on ihan eri kuin se, että jos lähtee tyttöystävän kanssa tai ylipäätänsä porukassa, jossa on tyttöjä. Onko se niin, että kun sä meet ulkomaille, niin otsas lukee Olen Suomesta? Ihan perusvaatteet, mulla on sandaalit ja sortsit ja teepaita aina päällä. Että... Millaiset sandaalit, millaiset shortsit ja millainen teepaita? No ihan semmoiset perus remmisandaalit tosiaan. Että... Urheilusandaalit? Joo, kyllä. Okay. Ja sitten semmoiset perus Adidas sortsit ja joo. Teepaitat, ei se mitään. Eli ihmisillä on semmoinen taipumus ajatella, että kun lähdetään lomalle, niin siellä pitää olla niin rennosti kuin vaan ikinä haluaa. Ja ulkonäöllä ja tällaisella ei ole mitään merkitystä, vaikka sillä on ihan älyttömän paljon merkitystä, koska siellä on tuhansia muitakin ihmisiä. Ja sun täytyy kunnioittaa myös niitä. Että sä pukeudut myös totta kai heitä varten. Että varsinkin jos sä oot jossain syömässä ja niin poispäin, niin en mäkään halua katsoa jonkun tyypin karvasta selkää. Sun pitää ostaa uusia vaatteita, sä oot menossa lomalle, sä oot sen hetken siellä uusiutumassa. Sä et voi uusiutua vanhoissa vaatteissa. No mikäs niissä urheilusandaaleissa sitten, että miten sä perustelet, niin ei kävis? No urheilusandaalit, niin ihan kamalimpia keksintöjä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ne on ihan hirveät kengät. Jos pidät niitä vielä niin kuin nilkkasukkien kanssa tai tennissukkien kanssa, se on niin kuin astetta vielä pahempi. Ja sitten sitten jos sattuu varvassukat, niin mun pahin paineena on se, että mä heräisin jossain. Mulla olisi urheilusandaalit ja varvassukat jalas, mä hyppäsin varmaan ikkunasta. Me tehdään varmaan nyt niin, että me viedään sut tämmöiseen nuorisovaateketjuun. Sieltä saa edullisia, siistejä vaatteita ja 3 settiä. Eli ennen kuin lähdetään katsoa sulle mitään vaatteita, niin mä haluaisin nähdä nämä sun siskon lähettämät valokuvat. Joo. Ootko sä itekään nähnyt näitä? Niin aloitetaan tästä. Katsotaan, että... Okei. Joo, okei. Oot sä sammunut tässä vai otatko sä niinku aurinkoa? Ei ihan auringonottokuva tosiaan. Mistä toi pyyhe on? Se on tosiaan Malagalta tuotu. Sä menet Malagalle takas? Joo. Sä voit viedä sen takas. Ei voi olla totta. No nyt tää on ihan fantastinen. Sulla on siis se mistä äsken puhuttiin, eli on noi urheilusandaalit ja sitten mustat nilkkasukat. Periaatteessa voisit olla ihan järkevän näköinen ihminen tässä, mutta et sä kyllä ole. Joo. Sulla on sellainen fiilis, että onko sulla peiliä kotona? Sä tarvit tonne lomalle 3 settiä, sä tarvit rantavaatteet, hengailuvaatteet ja iltavaatteet. Niin mene tuohon pukukoppiin, mä tuon sulle vähän jotain sovitettavaa. Noniin, sä oot ihan rantakunnossa. Joo, on hyvä. Ei, sulla on asianmukaiset rantasandaalit, ei urheilusandaaleja. Sulla on hemmetin hienot Jurassic Park shortsit ja sitten hihaton paita, alla uikkarit, aurinkolasit. Pystyykö näille nyt hengailemaan sitten ihan siellä? Pystyy. Sä voit olla siellä rannalla päivällä tällaisessa vaatteessa. Mutta tää on tärkeä. Se, että sulla on tällainen olkalaukku. Pidät sä tästä missä pidät, mutta pidä sä aina mukana.
Pieni vinkki niille, jotka haluaa pitää vaatekaappinsa teepaitoja myöten hyvin siistinä ja sileänä. Teepaidatkin kannattaa aina silittää ennen kuin ne laittaa kaappiin. Ei tarvitse ryppysiä paitoja sitten laittaa päälle, kun lähtee ulos. Noin. Ja miten saadaan siististi viikattu teepaita? Otetaan olalta kiinni puolivälistä paitaa. Sitten käännetään paita helmasta kiinni. Taitetaan. Sitten vielä toinen puoli. Käännetään ympäri. Ja meillä on täydellisesti viikattu teepaita. Hurmaat tyttöjä ja... Noniin, simppeli, siistiä, miehekästä. Armeijan värejä lämmittää ainakin mun sydäntä. Mitä sä itse tykkäät? Joo, nämä tosi väritkää ainakin hyvin yhteen. Joo. Ja olkalaukku, sun paras kaveri, on edelleen mukana. Eli aina jotain, mitä saattaa tarvita myöhemmin. Tää voi vaikuttaa lämpimältä, mutta teillä tulee poikien kanssa hirveä vimma vuokrata joku mega muskelivene ja lähtee sitten sillä ajelee. Niin tuulee ja roiskuu. Tää sopii asua. Mites pystyykö täällä baariin menee illalla, jos haluaa? Niin? Pystyy. Tää on sun loma-asu. Tällä sä hengaat, hurmaat tyttöjä ja teet temppus. Muistat tietysti aina käyttäytyä. Niin. Totta kai. Ja sitten, jos tulee tarve, että sun täytyy olla hetken siisti, että menet johonkin kivaan paikkaan syömään, niin pitää olla jotain siistiä. Että jos sulla on joku hienompi ravintola, niin et sä tossa mene. Siihen kannattaa aina olla hyvät valkoiset pellavahousut. Se on aina lomalla hyvä. Ja sitten yksinkertaisesti voidaan mennä tällaisella mustalla paidalla. Tää on yksi kaikista yksinkertaisin siisti asu. Ja olkalaukkuun sit ei tarvita tohon asuun. Mahtavaa. Tää nyt on ihan omaa luokkaa. Joo, tässä on nyt vähän tällaista niinku etelän meininkiä, lahjakas herra Ripley. Nyt sä voit mennä sinne veneen kannelle tai ainakin siihen viereen ja vähän poltella sikareita ja tää on nyt se iltavaate. Joo, on tää kyllä tosi aika äijä asu. Niin no, me saadaan sit astetta äijemmän tavaralla, jota sä et välttämättä tarvii. Tää on sitten ihan vaihtoehtona, jos haluu. Joo, tää on kyllä tosi makea. Se menee joko ton asun kanssa tai sitten jonkun siistin kauluspaidan kanssa. Jotkut ravintolat saattaa vaatia tällaisen kauluspaidan, ehkä kravaatin. Tuo asu on muuten hyvä. No lenkkarit menee just, mutta sitten siihen hienompaan ravintolaan ei kyllä mene. Eli me tarvitaan sulle jotkut kivat iltakengät. Ne voi olla lenkkarit, mutta niiden pitää olla vähän hienommat. Jes, hieno. Noniin, mä oon kattonut sulle 3 kenkäparia. Meillä on yhdet siistimät lenkkarit, kuitenkin yhdet pukukengät ja sitten yksi tällainen yhdistelmä, tää on niin lenkkarin ja pukukengän yhdistelmä. Koita jalkaan, mikä tuntuu parhaalta. Nämä kaikki menee ton asun kanssa. Itse sä tietysti päätät. Jes. Tää tuntuu ihan hyvälle. Joo, se on hyvän näköinen. Mitäkään hullumpi on. Ei, nyt sä oot hyvin virallinen. Tää on erittäin siisti. Ja sitten on tämmönen hyvin arkinen, eli tää menee sun hengailuasun kanssa myös. Mutta tää on vähän tämmönen rennompi. Kyllä mä melkein tohon valkoiseen päätyisin. No pistä molemmat jalkaan, niin katsotaan vielä. Joo. Tosi hyvät. Niin. Loistava valinta. Hyvin juhlavat samalla arkiset kengät. Menee upeasti tän asun kanssa. Jotta sä muistaisit, niin hyvät käytösohjeet, vaatteet ja niin poispäin. Nämä on paperilla. Jos kuitenkin käy niin, että sä hukkaat ton, et välitä siitä, mitä mä puhun, tai sitten matkalla lähtee mopo kokonaan käsistä, niin mulla on sulle tällainen paita lahjaksi, koska mä en halua ottaa vastuuta sitten, että mitä tapahtuu, eikä mä halua, että yksikään suomalainen joutuu häpeämään, niin heitä ton päälle. Tämähän on aivan loistava. Joo, ei muuta kuin hyvää matkaa. Kiitos. Sehän näyttää ihan herrasmieheltä. Tosi hyvä, cool. When you're